Pikkuinen orava huithapeli, jatkokertomus. Christiane Lesch, Erika Burg, suomennos Kristiina Englund, Leena Eklund Stölting, RS Kustantamo, lukija Hannele Huida, osa 7. Ja seuraavassa silmänräpäyksessä tuli kalasta kaunis käki, joka lensi oikean käen kanssa yhdessä korkealla lammen ja metsän yllä. Lopultakin molemmat käet istuutuivat pähkinäpuuhun. Onpa minulla jo kova nälkä. Täytyy syödä pari pähkinää, sanoi huithapeli, mutta oikea käki nauroi. Sinähän olet nyt käki ja sinun täytyy nielaista toukkia. Mitä? Toukkia? Hyi! Ei koskaan, huusi huithapeli kauhistuneena. Olen paljon mieluummin taas orava. Hetkessä kaikki muuttui ja käki oli siitä hyvillään.